Puolta päivää kaikille. Nimeni on Harriet Finnesoveri, olen tutkimusprofessori ja pitkän linjan vanhuspalvelujen kulkija. Tämä esitys, jonka nyt pidän, on niiltä osin Pia Vähäkankaan esitys, kun hän kerkesi tekemään kalvoja valmiiksi. Ja otan ne hänen esityksensä elementit tähän mukaan ja sitten mä oon pistänyt tänne vähän omia, niin eihän mikään ole kivaa, jos ei saa panna vähän omiansa. Niin täällä on nyt vähän omia, mutta nämä on erotettu nämä kalvot sillä tavalla, että te näette, että mitä Pia Vähäkankaan oli ajatellut teille sanoa ja se sisältö on täällä olemassa. Sisällysluetteloon mä keräsin näitä yhteisiä asioita lähinnä niin kuin tästä, mitä mittarit kertovat, niin keskitytään siihen mittariin, mitä hän halusi tuoda esille, eli tätä kuntouttavaa työotetta ja siihen liittyviä näitä tekijöitä. Ja mä ajattelin, että mä avaan niitä sitten vähän, niin me ollaan kaikki yhteisellä viivalla, että mitä hän on täällä tarkoittanut. Ja Pia varmasti sitten näkee tämän esityksen ja kommentoi tarvittaessa, jos jotain tulee mieleen. Mutta että tällaista tämä on, kun nämä kevätflunssat raivoaa, niin siihen kynsiin joutuu itse kukin. No joo. Kun me puhutaan tästä kuntouttavasta työotteesta ja kuntoutumisen mahdollisuudesta ja henkilöstön työskentelystä sen kuntoutumisen hyväksi, niin ehkä kannattaa avata tämä pakka sillä, että muistutetaan kaikki yhdessä mieliin, että tässä kuntoutumisessa on todella paljon elementtejä. Ja mä huomaan nyt, kun mä oon tätä kirjoittanut, täältä puuttuu yksi, mutta lisätään se nyt mielessämme sinne. Jos me ajatellaan niin kuin toimintakyvyn elementtejä, niin siellä on tietenkin tämä fyysinen toimintakyky, joka jos oikein tarkkoja ollaan, pitää sisällään tällaisia puristusvoimia ja kävelymatkoja ja tasapainoja ja näitä. Sitten siellä on se arjen suoriutuminen, ennen kuin pannaan nettiin, niin mä lisään sen sinne, eli ADL ja IADL, joka on yksi toimintakyvyn ulottuvuus, välinetoiminnot ja nämä perustoiminnot. Hoidetaanko huushollia ja ympäristöä vai hoidetaanko henkilöä itsensä, kuka ja mikä on avun tarpeessa. Sitten on tämä kognitiivinen ulottuvuus ja koko tämä kognitiivinen kyky, ja se voi myös kuntoutua tietenkin, niin kuin kaikki muukin meistä, niin kuin lihakset voi kuntoutua, niin myös meidän aivot voi kuntoutua ja myös meidän psyyke voi kuntoutua, siis ei pelkästään järjenjuoksu, vaan se meidän hyvinvointimme ja se meidän psyykkinen minuutemme ja ne meidän uskomuksemme ja tapamme ja erilaiset strategiamme, millä kohdataan vaikeuksia. Ja sitten se sosiaalinen toimintakyky voi kuntoutua. Ja nyt itse asiassa se mielenkiintoinen juttu tuleekin kaikista näistä, niin kuin itse asiassa näistä viidestä osa-alueesta, mutta tämä puoli tuntia on sen verran lyhkäinen aika, että kuljetetaan niitä vähän mukana, kun kuljetaan näitä Pian kalvoja. Se, mitä mä haluaisin sanoa noista viidestä eri osa-alueesta, niin voidaan sanoa, että aika hyvin me voidaan tällä hetkellä uskoa, että otettiin mikä osa-alue tahansa, niin jos se osa-alue on heikko, se helposti vetää mukanaan suohon myös noita muita toimintakyvyn osa-alueita. Ja jos se huononee, huononeva muutos vetää muita osa-alueita mukanaan. Jos se paranee, se vetää muita osa-alueita mukanaan. Mutta se menee ihmisen lihaksistossa, ihmisen aivoissa, ihmisessä niin, että se, mitä harjoitetaan, se kuntoutuu ensisijaisesti. Ja tämä on jännä asia sillä tavalla, että jos me ajatellaan fyysistä kuntoutumista, niin mä luulen, että kaikki täällä salissa tietää, että jos sä harjoittelet lihasvoimaa, niin lihasvoima kasvaa. Mutta välttämättä ei tapahdu muutoksia hapanottokyvyssä tai kestävyydessä tai muussa. Riippuu mitä sä harjoitat. Ja aivoissa on sama asia, että riippuen siitä, mitä aivojen osia kuntoutetaan, myös muistisairaalla, se mitä harjoitetaan, se paranee, mutta välttämättä toiset aivojen osat ei parane.
Ja siinä me tullaankin tähän laaja-alaiseen ajatteluun koko tässä kuntouttavassa työotteessa. Se ei ole yksi temppu. Se on isompi asia. Se on asennetta, havainnointia ja erilaisia asioita, erilaisten asioiden tukemista. Ja sitten kun me katsotaan näitä toiminnan vajauksia, miten ne niin kuin kietoutuu yhteen, niin ne ei kulje välttämättä niin kuin yksi yhteen, että jos mieliala huononee, niin toimintakyky huononee juuri samassa suhteessa. Mielialan huononeminen vie toimintakykyä mukanaan, mutta sillä on niin kuin oma suhteensa tähän asiaan. Ja kognitiolla on oma suhteensa siihen päivittäiseen toimintakykyyn. Ja nämä suhteet vielä kaiken lisäksi on yksilöllisiä. Ja sitten me tullaan tähän kuntoutumiseen, että vaikka hoitajilla olisi minkä näköinen kuntouttava työote ja seisoisi päällä ja tekisi 9 hyvää ja 8 kaunista, jos tämän ihmisen omaa motivaatiota ei tavalla tai toisella saada mukaan, niin vaikeaa on. Ja asioita voi tehdä, mutta me toimitaan sellaisessa maailmassa, jossa ihmisillä on hyvin pitkään itsemääräämisoikeus, hyvin pitkään siitä, mitä he tekevät ja ovat tekemättä. Ja miten meidän ammattitaitoon, kaikkien meidän ammattitaitoon kuuluu se, että meidän pitäisi kyetä houkutella ne ihmiset haluamaan tehdä sellaista, mikä on heille hyväksi. Niin, että se syntyisi heistä itsestään se toive ja tahto. Ja tässä kohtaa niin muistisairaat on kyllä siitä haastavia niin kotihoidossa kuin palveluasumisessa kuin laitoshoidossa missä tahansa, että tämä ulkoinen motivaatio ei ihan hirveän pitkälle kanna, kun se kannettu vesi ei pysy siellä kaivossa, niin kuin tiedätte jokainen, joka täällä istua kököttää, tietää sen. Eli kun me lähdetään hakemaan tämän ihmisen omaa motivaatiota, niin se pitäisi syntyä sieltä, että kuka tämä ihminen on, mitä hän luonnostaan ja itsestään ja omasta vapaasta halustaan haluaa tehdä, mikä on hänelle mieluista, mikä on sellaista, johon hän tulee mukaan. Ja sitä kautta aukeaa se kuntouttava työote myöskin ja se, mitä tehdään. No niin, tämä oli alkuvärssy. No, aloitetaan suoraan siitä, mikä Piiaakin askarrutti. Ja niin askarruttaa minua, ja mä uskon, että niin askarruttaa teitäkin, kun arjessa työskentelee, niin meidän lähtötilannehan on se, että valtaosa meidän asiakkaista sairastaa eteneviä sairauksia. He ei ole ketä tahansa vanhuksia. He eivät sairasta vanhuutta, vaan he sattuvat olemaan iäkkäitä ihmisiä, kuka minkäkin ikäisiä, joilla on yksi tai useampia eteneviä sairauksia. Ja niiden etenevien sairauksien takia heidän ennusteensa tuo mukanaan sen, että se toimintakyky ja varakapasiteetti pikkuhiljaa vähenee. Ja silloin ei ole yhdentekevä kysymys kysyä, että no mistä me sitten tiedetään, kun me yritetään kaikkea, niin mistä me tiedetään, ollaanko me onnistuttu vai ei. Ja sitä avaan tässä nyt jonkun verran tässä tämän keskustelun kohdalla. Ja itse asiassa tämä onkin sellainen asia, että siinä arjessa, kun niitä ihmisiä tapaa ja erilaisia asioita tekee, niin tämä on sellainen kysymys, jonka itse asiassa pitäisi aina silloin tällöin kurkistella tuolta takaraivoista. Meneekö tämä nyt oikeaan suuntaan? Tehdäänkö me oikeita? Onko mä nyt tyrkyttämässä tuolle ihmiselle jotain semmoista, mitä hän ei halua? Tai teenkö mä suorastaan pahaa hänelle? Onko tämä hyvää, mitä me tehdään ja tuottaako se tulosta? Ja silloin, kun sitä asiaa kysyy itseltään, niin silloin voi aina esittää sen kysymyksen, että mikäs tämä tilanne on, jossa me toimitaan. Ja meillä on itse asiassa kuntoutumisen kannalta 2 toimintaympäristöä, josta toinen on se, että me ollaan siinä normaali arjessa, jota mikään ei ole heiluttanut. Siellä on taustalla ne sairaudet, mitä on, mutta siellä on myöskin täydessä käytössä sen ihmisen kaikki voimavarat, mitä hänellä ylipäänsä on. Se on se toinen tilanne. Ja toinen tilanne on se, että jokin on keikuttanut arkea, mikä tahansa. Ja sille toimintakyvylle, mille tahansa niistä 5 ulottuvuudesta, on tapahtunut jotain. Ja silloin niin kuin se onnistumista mittaa se, että saavutetaanko me se entinen taso. Se, mikä oli ennen kuin tämä laivan keikuttaminen tapahtui.
Ja kun me sitä ruvetaan miettimään, niin sitä kautta voi sitten peilata sitä omaa toimintaansa. Tähän saakka se, mitä mä oon sanonut, niin on pätee sekä kotihoidon raita käyttäviin että laitoshoidon raita käyttäviin. Mutta nyt mä avaan tästä vähän sitä, joka on olemassa toistaiseksi laitoshoidon raissa. Ja sieltä, sieltä niin kuin lähtöisinkin alun alkaen. Ja me ollaan nyt kuumeisesti mietitty, että minkälaisia temppuja tässä tehdään jatkossa niin, että saadaan vastaava tähän kotihoidon raihin ja millä tavalla sitä aiotaan myöskin testata niin, että me tiedetään, että se toimii. Mutta mä esitän nyt tämän, josta me tiedetään, että se toimii, ja sen takia Pia Vähäkangas oli tätä esittelemässä, että tämä oli yksi oleellinen osio siitä, mistä hän on väitöskirjansa tehnyt, eli tästä, nimenomaan tästä hoitajan kuntouttavasta työstä ja sen näkyväksi tekemisestä. Ja nyt on niin, että siellä laitoshoidon raissa on siellä osiossa P, niin kuin Pekka Kolmonen, niin siellä on tämmöinen kysymyssarja, jossa kysytään, mitä siellä arjessa oikeasti tapahtuu. Ja tämä kysymys lähtee nimenomaan siitä, että miten se hoitaja toimii. Ja nämä tärkeät kysymykset, jotka tässä on mukana, on, että miten se hoitaja toimii jokaisena 7 viikon päivänä sen asiakkaan suhteen osa-alueella vuoteessa liikkuminen, että onko se hoitaja jollakin tavalla, jonka hän itse saa valita, tukenut sen henkilön itsenäisyyttä vuoteessa asennon vaihtamisessa ja liikkumisessa, pystyn istumaan nousemisessa ja näissä asioissa. Tapahtuuko jotain vai ei? Totta kai osa asiakkaista on sellaisia, että he osaa ihan itse kääntyä siellä vuoteessa, että ei siihen tarvita mitään ihmeellisyyksiä. Voi kuitenkin olla niin, että avustetaan häntä, että kun vaihdat paikkaa, pysyt paremmin täällä, kun otat tuosta käden sijasta kiinni ja sen avulla vaihdat paikkaa, niin sitten pienempi riski pudota vuoteesta, ei tarvitse pitää vuoteen laitoja ja niin poispäin. Tällaiset asiat otetaan huomioon. Toinen on siirtyminen tasolta toiselle. Ei tehdä puolesta, miten sitä ihmistä tuetaan itse nousemaan vuoteesta ylös, tuolista ylös, istuutumaan tuoliin, siirtymään tasolta toiselle. Kolmas on käveleminen siellä sisätiloissa, ulkotiloissa, ylipäänsä tässä ei erotella sitä, että kummasta kävelystä on kysy. Siis miten itsenäisesti kyetään kävelemään ja hoitamaan itse se oma turvallisuus kävellessä, voidaanko sen eteen tehdä jotakin, voiko esimerkiksi ajatella, että tietyllä tavalla tukiessa tarvitaankin vain yhtä henkilöä tukemaan, kun aikaisemmin tarvittiin kahta, oppiiko henkilö käyttämään tukena apuvälinettä ja sillä tavalla saavuttaa lisää itsenäisyyttä. Aivan samat asiat pukeutumisella ja siistiytymisellä, miten paljon kykenee itse tekemään näistä syöminen tai nieleminen. Ja näitä on 5 erilaista kohtaa ja kaikkien näiden tapahtumien, jokaisen meistä kohdalla myös meidän hoitajien ja lääkäreiden ja muiden kanssa, niin mehän tehdään tätä joka päivä, 7 päivänä viikossa. Nämä henkilöt, jotka asuu jossakin laitoksessa tai palvelutalossa, eihän he lakkaa kääntymästä vuoteessa silloin, kun tulee viikonloppu, tai syömästä tai siirtymisestä, kun tulee viikonloppu. Tarkoitushan on, että tämä kuuluu jokaisen ihmisen arkeen ja näitä tapahtumia tapahtuu arjessa. Ja näistä syntyy yhteensä mittari, kun katsotaan 5 eri tekijää ja 7 päivää, 7 × 5 on 35, jolloin me saadaan sellainen asteikko, jossa on 0-35. Ja Pia Vähäkangas omassa väitöskirjassaan tutki sitten sitä, minkälainen suhde oli nimenomaan tällä mittarilla ja sen kuntoutumisen onnistumisella siellä arjessa. Ja tässä onkin niin, että kun hän tässä seuraavissa kalvoissa jotakin sanoo, niin hän tästä mittarista puhuu Haaku nimeltänsä. Ja katsotaan ihan ensimmäiseksi, mitä hän sanoo täällä. Että ensimmäinen perusta on se, mitä tuosta aloitettiin, että kuntoutuminen ei ole ulkopuolinen asia, vaan miten se henkilö on itse siinä mukana.
oli muistisairautta tai ei. Ja siihen tarvitaan se motivaatio. Sitten toinen asia on tietenkin se, että kun lähdetään arvioimaan sitä omaa suoriutumista, niin se arvioinnin luotettavuus, että kirjataan myöskin sillä tavalla, kun se on tässä tarkoitettu. Ja sitten se, mitä kirjataan, niin sen ei pitäisi olla pelkästään siinä arvioinnissa näkyvissä, vaan sen pitäisi näkyä siellä hoito- ja kuntoutussuunnitelmassa. Ja itse asiassa tässä me ollaankin siinä tilanteessa, että eihän tällä arvioinnilla yksin ole arvoa. Sillä on arvoa, mitä tämän arvioinnin tiedoilla tehdään. Miten ne tiedot rantautuu sinne hoito- ja kuntoutussuunnitelmaan? Miten on mielletty se tieto, mikä tässä on kerätty? Miten se näkyy siellä? Eikä pelkästään miten se näkyy siellä, vaan miten se seuraatte sitten sitä, mitä siellä tapahtuu. Sehän se oleellinen juttu on, että ensin ne asiat rantautuu sinne hoito- ja kuntoutussuunnitelmaan, hoitokuntoutuspalvelusuunnitelmaan, ja sitten päivittäin tapahtuu jotain sellaista, jonka te olette suunnitelleet tapahtuvaksi siellä arjessa. Siitä syntyy ne tulokset. Ja jos katsotaan, mitä muuta hän täällä on sanonut, niin näihin aikaisempiin tutkimuksiin viitaten, niin voisi karkeistaan sanoa sillä tavalla, että jos tuolla mittarilla 0-35 hoitajan toimintaa arvioituna, jos sillä sen 17kin saa, niin on aika todennäköistä, että se kuntouttava ajattelu näiden arkitoimintojen osalta on hyvällä tasolla. Mutta nyt meidän täytyy muistaa, mistä aloitettiin. Me aloitettiin siitä, että tämä ei ole irrallinen asia. Nämä arkitoiminnot ei ole irrallisia asioita. Jos ei se mieliala ole kunnossa, sitä ihmistä ei huvita nousta ylös sängystä, eikä huvita kääntää kylkeä, eikä huvita lähteä kävelemään. Jos ei ole minkäännäköisiä sosiaalisia toimintoja tai mieleisiä toimintoja tai jotain aktiviteettia, jota voisi edes katsella tarjolla, miksi tehdä kaikki? Jännä asia tämän muistisairaudenkin myötä, että voisi varmaan sanoa niin, että vaikka päättelykyky kärsii muistisairaudessa, niin ei se kärsi välttämättä kaikilta osa-alueilta. Joillakin nämä sosiaaliset osa-alueet voi säilyä tosi pitkään ja se heijastuma sinne motivaatioon säilyy kyllä. Jos asia on mieleistä, niin sitä tee. No sitten toi toinen tuossa punaisella maalatusta alla oleva, niin on laatuindikaattoreiden tunnuslukuja. Ja me voitaisiin ajatella sillä tavalla, että noi ylemmät pallukat, tuolla on asiakastason pallukoita, jossa ollaan yksilötasolla siellä hoito- ja kuntoutussuunnitelmassa, ja silloin on järkevää katsoa niitä, miten sen P3-osion eri osiot menee, miten muut osiot siellä raissa menee, sen yksilön kohdalla, ja miten ne näkyy siellä hoitosuunnitelmassa. Mutta sitten kun katsotaan puolivuosittain näitä yhteenvetoraportteja, niin silloin astuu nämä laatuindikaattorit kuvaan, joista Leenakin esimerkiksi esitteli tässä. Ja kyllä se niin vaan on, että 15 vuotta mäkin olen tässä seistä kököttänyt, kuulkaa, tämä on 16 kerta, niin kuin 16 vuosi, kun mä seison tässä pöntössä, niin ei ole miksikään muuttunut se oivallus siitä, että vuodepotilaat on yksi riesa, josta on päästävä eroon. Meidän pitää päästä käsiksi siihen tehtaaseen, joka niitä tuottaa. Ne tehtaat pitää ajaa alas. Ja sitten meidän täytyy pelastaa ne vuodepotilasihmiset sieltä elämään sitä elämäänsä. Et se on niin kuin laatuindikaattoreista, jos kuntouttavaa työotetta ajatellaan. Yksi voimakkaimmista ja mahtavimmista laatuindikaattoreista. Sitten siellä on muita, miten toimintakyky muuttuu ja onko siellä aktiviteetteja vai ei. Ja sen vuodepotilauden rinnalle mä nostasin mieluusti sen, että onko sille ihmiselle mitään tekemistä. Ja siinä onkin meillä, en sano ollenkaan, että se on helppo juttu, mutta näin.
Ja sitten mä sanon, että mulla on 5 minuuttia aikataulusta myöhässä. Mä kykenen pitämään tämän kyllä niin, että me päästään, että mä en puhu tässä ikuisuuksiin tässä pöntössä. Mutta niin mä nostan esiin nyt tällaisen asian. Tässä on Pian ajatukset on askaroinut täällä kuntoutumisen ja voimavarokartoituksesta. Hän on tutkinut tässä viimeisten vuosien aikana, että millaisia on ne ihmiset, joita voitaisiin katsoa 2 toimintakykymittarin kautta, josta toinen on tämä muistimittari tai dementiamittari ja toinen on päivittäinen toimintakyky ADL ja niiden ristiin taulukosta. Ja tässä hän on nostanut esiin niin, että noin nyrkkisääntönä, varsinkin niille, jotka aloittelee tätä RAIN tekemistä, niin kaikki nämä yksityiskohdat ei mitenkään voi avautua heti. Eikä siitä tarvitse ottaa minkäännäköistä painetta. Kyllä ne sieltä aukeaa. Aikaa menee. Meikäläinenkin oivaltaa uusia asioita koko aika. Että ei mitään häpsinkiä, ja vaikka 15 vuotta on tässä ollut. Mutta että tietyt nyrkkisäännöt auttaa eteenpäin. Ja nyrkkisääntönä se, jos kognitio on hyvä ja ADL on hyvä, siellä on paljon voimavaroja ja silloin sitä kuntoutumisen potentiaalia on. Ja jos sellaisen ihmisen voinnissa tapahtuu nytkähdys, niin täys häkä päälle ja kuntouttamaan. No sitten valtaosa meidän asiakkaista on niitä, joilla on rajoitetusti tätä kognitiota ja rajoitetusti ADL jäljellä, niin heillä on myös rajoitetusti kuntoutumisen potentiaalia, mutta vaikka me sanotaan rajoitetusti, niin sitä on siellä. Ja sitten ne, joilla on niukasti voimavaroja on jäljellä, on ne, joilla on huono ADL ja huono kognitio, ja heistä osa on taivaanporteilla jo kolkuttelemassa, mutta se, mikä joutuu muistaa, on se, että ei läheskään kaikki. Tämä onkin sitten oman osaamisensa paikka, ja tähän me tullaan ensi syksynä. Me ruvetaan penkoon niitä, että koska tulee oikeasti se hetki, jolloin voitaisiin ajatella, että ne kädet voisi nostaa pystyyn, jotta me ei luotaisi näitä vuodepotilaita. Mutta siihen palataan myöhemmin. Mutta se tärkeä asia tässä, että jos katsotte sitä ihmisen niin kuin voimavarojen määrää tämän ADL:n ja CPS:n, eli päivittäisen toiminnan kyvyn ja kognition risteytyksenä, niin siinä on yksi jippo ja se jippo on, että älkää arvioiko sitä akuuttitilanteessa. Arvioikaa se tilanne, joka oli ennen kuin mentiin siihen akuuttitilanteen. Koska se on se tilanne, johon te pääsette kuntoutumisella takaisin, jos olette päästäkseen. Että akuuttitilanteessa ei tehdä mittavia päätöksiä siitä, mihin ruvetaan, ellei nyt satu olemaan joku sellainen sydäminfarkti, jossa nostetaan kädet ylös ja sitten se onkin menoa taivaaseen. Mutta kaikki, jotka ei ole taivaaseen matkalla, niin ne kuntoutetaan, että se menee niin kuin niin. Ja tässä on teille tulossa olevasta kirjasta yksi kuvio. Mä en käy näitä läpi ollenkaan, vaan mä kokoon tämän nyt kasaan, mitä täällä on. Mutta tämä tulee sinne internettiin, että käykää imasemassa se itsellenne. Näette vähän, että miten nämä 3 luokkaa, että paljonko niitä prosentuaalisesti on, niin näette sen sieltä. Ja sitten tässä on muutama Pian kuva, jotka mielellään niin kuin kattokaa niitä vähän, siinä on näitä erilaisia voimasuhteita keskenään. Sitten mä otin teille yhden tällaisen, tämä on englanniksi, koska tätä ei ole käännettykään suomeksi eikä muuta, mutta tällaisia nyrkkisääntöjä näistä kuntoutujista, että kuten niin kuin mietitte, että no tämä ihminen, että onko tässä nyt joku sellainen elementti, joka erityisesti tekisi tästä kuntoutujan, niin täällä on listattuna tällaisia perusasioita, ja mä käännän noista ihan muutaman. Jos ADL-kyky, eli tämä päivittäinen toimintakyky fluktuoi, välillä parempi, välillä huonompi. Siellä on riski huonota, mutta siellä on aina potentiaalia. Jos on hiljattainen sairaalahoito, siellä on aina potentiaalia. Jos on tapahtunut joku hiljattainen trauma, kaatuminen tai joku tällainen, siinä on riski, mutta siellä on aina potentiaalia. Eli kun tämän kun kerää yhteen, aina kun on muutos, on muutoksen potentiaali. Ja se muutoksen potentiaali on aina olemassa myös parempaa. Te ei mun esityksestä tarvitse muistaa muuta sanaa kuin se muutos, sillä te pärjäätte jo tosi pitkälle.
Ja jos me niin kuin ajatellaan niin, että nämä on suomeksi nyt tässä ne ydinkohdat ja näin, ja me tiedetään, että isosta raja-aineistosta, semmoista, jossa on kaikki maailman raja-aineistot, on katsottu, että suurin piirtein, jos kaikki noi edellä olevat, yllä olevat tekijät otetaan huomioon, niin noin 20% laitoshoidon ja 20% kotihoidon asiakkaista on sellaisia, joissa niin kuin se muutos parempaan potentiaali on olemassa. Se potentiaali on olemassa. Kaikki ei toivo, mutta se potentiaali on. Ja jos me ajatellaan, että nämä on niin kuin ne pohja-asiat, millä sen oman työnsä saa näkyviksi, niin siitä vaan muistutukseksi, että sitten on nämä lisänyrkkiasiat, joista yksi on se oma innostuminen ja se asiakkaan oma innostuminen. Omainen on aina voimavara näissä asioissa, joku muu hyvä henkilösuhde, tai sitten voi olla muu voimavara, uskonto. Joku muu aiempi harrastus, joku. Se voi olla sosiaalinen vara, se voi olla psyykkinen voimavara. Ne kannattaa hyödyntää. Kiitos. Kiitos Harri. Jäätkö vielä, jos kysymyksiä tai kommentteja tulee, mutta tässä tuli hyvin kiteytettynä se, että muutos on mahdollisuus ja aina toki parempaan tai huonompaan. Haluaisiko joku nyt kysyä Harrietilta? Joo, täällä. Tuotteko mikkiä tänne eteenpäin? No niin, Suvi. Joo. Kipiti. Kiitos, Harriet. Saako Ville sinutella, vaikka meidän suhteessa on muutaman vuoden tauko? Professoria saa sinutella. Joo, sun esitykset on aina yhtä herkkua, että kiitos siitä. Minä olen sattuneesta syystä askarillut muistisairaiden asiakkaiden kuntoutuksessa 8 vuotta. Ja sä sanoit, että mikä on se juttu, että millä saa sen muistisairaan niin kuin motivoitumaan siihen kuntoutukseen, niin haluatteko te tietää? Kaikki haluaa tietää. Se, että se lupaus siitä, että sä pääset kotiin. Se on se. Siis mä sanon 8 vuoden perusteella, että suurin osa haluaa mennä kotiin. Ja nyt tässä on se haaste, kun kaikki muistisairaat ei pärjää siellä kotona. Mutta ne haluaa mennä kotiin ja se niitä motivoi. Sen jälkeen me ruvetaan sitten miettimään, että miten se on mahdollista, että se on turvallista. Tuula, kerrotko, millä osastolla olet ollut myöskin, siis, että ihmiset tietää? No joo, no mä oon siis siellä Kontulan monipuolisessa palvelukeskuksessa. 2007 ensin Koskelan sairaala on perustanut tämmöisen muistisairaiden arviointi- ja kuntoutusosasto, joka oli ensimmäinen Helsingissä, mutta nythän niitä on paljon. Ja nyt ollaan sitten siellä Uudessa Kontulassa. Se, että miten se tehdään mahdolliseksi, se on sitten se iso kysymys. Mutta kaikille voi luvata, että sä pääset kotiin. Sitten kun me mennään kotiin ja arvioidaan, että onko se mahdollista, että tämä ihminen pystyy täällä vielä elämään, niin osa pystyy ja osa ei. Mm. Ja ne, jotka ei pysty siinä omassa kodissa elämään, niin se lupaus siitä, että sä voit asua omassa kodissa, voi jatkua siellä palvelutalossa tai missä hän sitten on. Että se ympäristö pitää tehdä semmoiseksi, että muistisairas tuntee sen omaksi kodikseen. Että tämä on se juttu. Ja sitten se vuorovaikutus ja se turvallisuus se asiakkaan kanssa, että se tehdään yhdessä hänen kanssa, niin sillä tavalla se muistisairas saadaan kuntoutumaan. Kiitos. Kiitos Tuula, ja mä ehdotan, että me tehdään niin, tämä oli hyvä pelin avaus. Me aloitetaan iltapäivä yhdessä, ja me voidaan palata näihin keskustelun aiheisiin. Jos te haluatte nyt mennä syömään, niin pannaan korvan taakse tämä, missä kohtaa Mattilla, nyt oltiin. Oliko sulla kommentti? Okei, ei. Joo. Voidaan nyt lähteä syömään.